Frontline. Tervetuloa World of Tanks Frontline. Paskasti optimoitu peli mun. Jee. Ehkä nää, josko nää musiikit tota, olla niinku olematta olemassa jossakin. How about? Kiitos. Voisi mennä pieleen. Mikä voisi mennä? Vähän ikävän dramaattista. Okei, se on meidän hallus. B ei todellakaan meinaa olla meidän hallus. Mitä helvettiä tapahtuu? Pakko on pois ottaa ehti. Okei, tuo T4 on tossa ylhäällä. On vähän ikävä juttu kyllä. No niinku minun kannalta. Ei silloin nyt on nopeampi tulinopeus kuin mulla. Sille. Toivottavasti ne nyt saa pidettyä tuon. Ei tässä nyt kuitenkaan mitenkään dramaattinen paine on tällä hetkellä. Wow! Nice driving armor! Come read. Aika vahvasti kyllä puolustajalle edullinen tää paikka, ei sen puoleen, että tota, tää ei oo hyökkääjälle helppo piste millään asteella. Varsinkin kun et voi etukäteen tietää, että ootko sä nyt hyökkäävällä vai puolustavalla päällä, niin sun täytyy vaan niinku valita vaunu ja toivoa, että se sopii siihen rooliin, mihinkä sä nyt joudut. Flänkätä näitä tässä, että
karut nopeammin. Ih. Moi. Is. Omri. Okei, se on vuokravaunu. Se ei välttämättä edes oo tier 8 vaunuja. Tää on ainakaan montaa. Projekt tuli Au, tuli ikävää ja... Ikävää damakea tulee nytten kyllä. Joo, tää oli nyt tän paikan huono puoli, tota, että jos se niinku... Flank seku ei oo secure, tai flankkäs yritys ei oo secure, niin tota tulee ongelmia, paljon ongelmia. Merkille progettolla pääsee joka ikisellä kurilla, mikä se on. Sillä on kyllä hyvä läpäisy sen puolella, mutta jospä nyt lopettaisit sen läpäisyn. Lopeta sen läpäisyn. Jis. Ai, artaa! Ah, shit. Okei, siellä on player limit reached. Okei, nyt täytyy Jack Tiger 88 sitten. Se sopii ihan hyvin puolustukseen nimittäin. Jos pääsen vaan holdaan paikkaan, niin on ihan vahvoja. Mä oon ihan vahvoja sitten. Ready for deployment. Noniin. Jos ehdin yhtään mihinkään, tietenkin on se toinen kysymys, koska tää on hidas. It's slow. Voi veljet, mä en muistanut, että tää on näin hidas. Turven nuijakin. Okei, Mr. Turven nuija. Saaks kukaan puolustaa tuota pointtia, niinku, koska mä oon vähän niinku vasta tulossa sinne päin, että mä en niinku hirveesti... Ihan hirvetä kyytiä nyt joua sinne, että jos joku olis ystävällinen ja Ai. Okei. Tää ei ollut hyvä juttu. Voitko ihan pikkusen enemmän kaasua? I'm trying to get out from this zone. Vastapuolella menee huomattavasti paremmin tää kuin mitä meillä. Me on hyvin ammuttu Herman.
Mihin pikseliin se muka jäi? Täytyy... Okei, okay, joku sai sen. Okei, okay, mulla ei näkynyt hitboxi siihen, mut sillä näkyi siinä. Eipä sillä ei tuo ampunut mitään muuta kuin kultaa. Panssarilla ei ole hirveesti taaskaan merkitystä. Oli mikä sitäkin täällä? Ah, okei, okay, niin siinä on vähän huono tilanne siellä. Okei. Okay. Pitää tukea tätä porukkaa täällä. Meitä nyt ei näytä ihan hirveesti täällä ole. Meidän joukkue sulaa. Ne saa paljon paremmin näitä alueita haltuun, mitä myös saat äsken. Vieläkö tuo? Tuo vieläkin kukaan muu ei niin minun lisäksi tyyliin tehnyt tuohon devaakeen. Tietenkin on pakko saada muutosta asiaa, mutta olisi ihan kiva. Ahaa! RIP! Tää saadaan pidettyä tällä menolla. Oikein hyvin saadaan pidettyä tällä menolla. Hetki, täytyy nyt vaan ottaa tän latauksen kanssa. Tavallaan olisi kiva päästä tonne korjauspisteelle, mutta kuulun. Sataahan sitten jos ei tehdä damagea selvää. Selvä. Mä oon virallisesti niinku officially kuseessa. Koska oli kaksi kutia, jotka päätti, että ei tehdä damagea nyt yhtään pois. Nää ei halua olla. Okei. Okay. Se pointti tärkeä, mutta meitä flänkätään aika rajusti. Herätys vittu.
Oklahoma. Got him. Mihin se ammus? Au, 3 HP:tä, no niin. Mä haluaisin päästä jollekin repair pointille, mutta tota mä oon nyt vähän... Mä oon nyt vähän rampana vaan tällä hetkellä. Meillä ei niinku repair pointtia missään niinku järkevässä paikkaa, koska toi ei oo hirveen järkevä paikka tällä hetkellä. Tuo point, ne saa ton pointin melkein väkisin, koska mä en pysty sitä estämään. Mä en pysty tekemään asialle yhtään mitään. Se repair pointti ois kiva, mutta mitenkäs meet kun 2 HP:tä T32 kytiksellä siinä. Ikävästi toi T32 pystyy dominoimaan nyt ton yhden repair pointin. Miksei kukaan resettaa. Fuck. We have lost zone F. Enemy airstrike incoming. Tää opetta tällä vaunulla, ettei jopa kauan, jos me nyt menetänkin tän. Mutta ois hyvä saada viholliselta noita joku... Sain yhden vahvan vaunun viholliselta pois. E-näköjä se menee. Zone E has been lost. The enemy got extra time. Shit. Kunhan D nyt pidetään, niin tota ei pitäisi olla mitään hätää. Ready for deployment. Our general has entered the field. Jopa kahdella alueella pääsee nyt siihen kiinni. Se on vähän ikävää. Se on tosi ikävää. Durit armor, joka on 2 kertaa paksu kuin mitä se oikeasti on. Siinä kelpaa balanssi, tai muissa vaunuissa, jos tukkuu saksalaiset vaunuista, ei! Historical accuracy. Katsotaan, että pääsi etenemään. Sen käyttämään tätä DPM:ää tällä vaunulla. Ihan. Joo, joo, tuo ei oo hirveä kiva juttu, koska mä en pysty läpäisemään sitä niin... Mä en pysty läpäisemään sitä ollenkaan. Voin yrittää träkätä sen. Tää on... Ammuks pentää karvon verran enemmän vasemmalle, kun tän pitää sen. Ja no sen mä sitten... Tai sen mä träkkäsin heittolaukaus. Inspired. Okei. Okay. Mitäs se nyt sitten tekikään vissiin? Antaa jonkun pienen boostin tyylin tulinopeuteen tarkkuuteen tämmösen. Turha mun yrittää sitten. Ai tuoko on se, joka inspiraa mua nyt. Okei. Okay. Shit. Okei, okay, se johtui siitä, että se käänti sen vaan sivulle päin, mutta... Pakko mun on nakuttaa siihen pari kultaa. Pystyllä pääsen tätä muuten. Oli pieni tekemahdollisuutta tota vastaan muuta. Noin. You have been promoted. You have been promoted. Tää linja pitää. Se, tässä nyt se D-alue pitää hallussa, ettei tota, ettei saa lisää aikaa. Side armor, turret, rassa, da da da.
Jussi kuoli, niin mä tiedänkin. Kyllä tää puoli pitää, mutta pitääkö nyt toi toinen puoli? Se ei tässä ole ihan kiva boostin näköisen, olisi se Inspire ollut. No oli melkein puoli sekuntia. Tässä puoli sekuntia aika tarkalleen ottaa pois, nimittäin muuta latausaikaa. Fuck! Tosi huono juttu meille. Se oli niinku ikävä tosi huono juttu meille. Vittuile mulle AMX 5100. Ai! You have been promoted. I'm a general now. Bitch! Okay. Oh, shit. You'll never get me from here. What? Next turn. Ei tullut yhtään mitään tästä. Mutta toisaalta silloin on haasteita kyllä munkin kanssa tästä kohtaa, että mä saan hyvän lockdownin. Tästä saa hyvän lockdownin ton. Jep. Mennä kyllä vieläpä. Tapanen täällä, okei, et pysty kyllä pääsemään minua. Tai pystyisit varmaan, jos osusit oikein, mutta et osu oikein, niin et läpäise. Tämä on kai. Se pystyy läpäisemään, mutta se vaan ampuu huolella, se ei ammu huolella. Okei, se ei ole mulle uhka siinä tapauksessa. Mun ei tarvi perkele tehdä paljon mitään tässä, mutta keskittyy pitämään vaan keula oikeaan suuntaan. Eh, Söydärmor! Tää, rasaa! Tada! Please! Lövi rupesi tähtäämään sen tähän oikeaan paikkaan, mutta se tuhlaa aikansa mun kanssa. Sen pitäisi yrittää vaan päästä musta ohi. Tähän tää vaunu sopii. Mä pelaan varman päälle. En lähde hakemaan mitään ekstraa. Se ei riitä. Thank you.
Tää on voitto. Helppo voitto. Vaikka näytti hetki jo pahalta. Mutta... tässä kohtaa kun sai lukittua tän tilanteen Jack Tigerilla, niin tota ei se... ei sinne vihumaha paljon mitään. Tykkää miten innostunut tuo jätkä kuulostaa vieläkin. Oh, general, aijaa. Okei. Okay. Okei, okay, nyt here a chip selvä. Woohoo! Well, hello! What the shit? Joo! Aivan, katsotaan tässä Jack Tiger 88:lla. Yhteensä 166 tonnia. Hoho! No, tota... oh shit, miks sä takis saat noin? Oh no. Oh shit. Eli 180, joo eikö? He menettelee. Menettelee. Jesus. Tätä nyt sitten... ahaa, no täällä voi käyttää näitä. See rewards, katsotaas mitä täällä on. No toki ni tulee jokaisesta. Premium päiväihin. Tallipaikka. Muuten aika boring. Muuten aika boring. Come on.